Tervetuloa takaisin kanavallemme. Jos olet uusi täällä, muista painaa tilaa-nappia ja laittaa ilmoituskello päälle, jotta et koskaan jäisi paitsi kiehtovista psykologia-, tieto- ja parisuhdeneuvontavideoistamme. Tänään sukellamme kiehtovaan aiheeseen, joka saattaa yllättää sinut. Vanhempien naisten yllättävät erogeeniset alueet ja miten tietyt kosketukset voivat innostaa heitä nopeasti. Pysy kanavalla, sillä tämä video on täynnä oivalluksia, jotka voivat muuttaa ymmärrystäsi intiimiydestä ja yhteydestä. Aloitetaan. Erogeeniset alueet ovat kehon alueita, joilla on lisääntynyt herkkyys ja jotka voivat tuottaa seksuaalista kiihottumista, kun niitä stimuloidaan. Vaikka kuulemme usein yleisistä alueista, kuten kaula, korvat ja sisäreidet, on paljon enemmän löydettävää. Kun naiset vanhenevat, heidän kehonsa muuttuvat ja niin myös heidän reaktionsa erilaisiin kosketuksiin tässä videossa. Tutkimme ainutlaatuisia erogeenisia alueita, jotka voivat innostaa vanhempia naisia nopeasti ja psykologisia syitä näiden reaktioiden taustalla. Kosketus on voimakas viestinnän ja intiimiyden työkalu vanhemmille naisille. Kosketuksen merkitys voi usein tulla vieläkin syvemmäksi. Iän myötä naisten iho voi muuttua herkemmäksi hormonimuutosten vuoksi, mikä tekee heistä herkkiä hellävaraisille ja tarkoituksellisille kosketuksille. Mihin siis tarkalleen ottaen sinun pitäisi kiinnittää huomiota? Puretaan se osiin. Ensinnäkin puhutaan päänahasta. Aivan oikein. Päänahka voi olla uskomattoman herkkä ja stimuloiva vanhemmille naisille. Hellävarainen päänahan hieronta ei ainoastaan tunnu mahtavalta, vaan myös lisää verenkiertoa, vapauttaen hyvän olon hormoneja, kuten oksitosiinia. Seuraavaksi meillä on selkä ja hartiat. Monet vanhemmat naiset kantavat jännitystä näillä alueilla, ja hyvä hieronta voi olla sekä rentouttava että kiihottava. Kiinnitä huomiota alaselkään, sillä se jää usein huomiotta, mutta on erittäin herkkä. Sitten ovat kädet ja ranteet. Nämä alueet ovat täynnä hermopäätteitä ja voivat olla hyvin herkkiä kosketukselle. Hellävaraisesti sormiesi jäljittäminen sisäranteita pitkin voi luoda kihelmöivän tunteen, joka leviää koko kehoon. Mutta miksi nämä kosketukset vaikuttavat niin voimakkaasti? Kaikki johtuu psykologiasta ja biologiasta. Kun vanhenemme, aivomme ja kehomme mukautuvat hormonitasojen ja aistihavainnon muutoksiin. Vanhemmat naiset kokevat usein muutoksia heidän erogeenisissä alueissaan. Näiden muutosten vuoksi lisääntynyt ihon herkkyys yhdistettynä psykologiseen tarpeeseen yhteydelle ja intiimiydelle tekee näistä alueista erityisen herkkiä. Intiimiys ja yhteys ovat olennaisia osia jokaisessa suhteessa, ja vanhempien naisten ainutlaatuisten tapojen ymmärtäminen kokea mielihyvää kosketuksen kautta on avain vahvan siteen säilyttämiseen. Muista, että kyse ei ole vain fyysisestä stimulaatiosta, vaan myös emotionaalisesta yhteydestä ja viestinnästä. Jos löysit tästä videosta oivalluksia, anna sille peukku ja jaa se ystäviesi kanssa. Älä unohda tilata saadaksesi lisää kiehtovaa psykologiaa, tietoa ja parisuhdeneuvontaa. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Rauhaa.